Terveiset Kivimäestä. Mä olen Timo Lahti, rakennusvalvontapäällikkö, diplomi-insinööri, sun paikallinen kunta- ja aluevaaliehdokas tosta Kivimäen kupeesta. Kivimäessä mulle tärkeää on tämä rauhallinen pientaloalue, pöyrynniitty ja tietenkin lähipalvelut. Lisäksi Kivimäen koulu on mulle tietenkin hyvin tuttu paikka. Mä kerron sulle 3 minuutissa 4 Kivimäen tärkeintä vaaliteemaa. Ensimmäinen vaaliteema Kivimäessä on Martin Laakson keskustavisio. Keskustavisiossa kaupunki on rakentamassa holtittomasti koko Martin Laakson seudun täyteen kerrostaloja. Kukaan ei ole mulle kuitenkaan kertonut, mistä me löydetään maksavia asukkaita tarpeeksi. Kaikille on ihan selvää, että se tulee laskemaan koko alueen ja erityisesti tämän koulun sosioekonomista asemaa. Lisäksi alueen ja erityisesti Kivimäen koulun rauhattomuus lisääntyisi. Mun ratkaisu tähän on massiivisen kerrostalon rakentamisen sijaan rakentamattomia alueita osoittaa townhouse-tyyppiseen laadukkaaseen asumiseen ja kerrostalojen osalta purkava täydennysrakentaminen. Näin ollen mentäisiin laatu edellä ja alueen rauhallisuus säilyisi. Toisena teemana mä mainitsen Vantaan ratikan. Se ei tule tänne Länsi-Vantaalle ja se maksaa massiivisesti 800 miljoonaa euroa. Sitä rahoittaa käytännössä kaikki länsivantaalaiset, mukaan lukien kivimäkeläiset. Tilanne ei saa johtaa siihen, että lännessä palveluita leikataan sillä perusteella, että ratikka saadaan rakennettua. Jotain vastinetta täytyy saada kivimäkeläisten veroille. Katujen kunnossapitoon täytyy riittää riittävästi rahaa myös täällä lännessä ja lisäksi Vantaan investointikyky täytyy olla lännessä riittävä. Kolmantena teemana mä mainitsen täydennysrakentamisen. Vantaalle muuttaa vuosittain 4000 henkilöä ja se on paljon. Nämä henkilöt tarvii asuntoja, työpaikkoja jne. Se vie paljon maata. Tällä hetkellä kaupungin strategia on ollut täydennysrakentaminen. Se tarkoittaa sitä, että nämä sun lähivirkistysalueet, kuten tämä pöyrynniitty, on pikkuhiljaa uhattuna. Tällä hetkellä Vantaalla on kaavoitettu aivan liian vähän uusia pientaloalueita. Mun mielestä Kivimäkeen kohdistuvaa täydennysrakentamisen painetta tulee hellittää. Meidän täytyy Vantaalle kaavoittaa ihan uusia pientaloalueita. Sillä tavalla me saadaan se paino hellitettyä ja sun lähimetsät ja takapiha turvattua. Neljäntenä teemana mä mainitsen lähipäiväkotipalvelut. Tällä hetkellä Kivimäessä on ihan hyvät palvelut. Kuitenkin kaupungin viranhaltijat ajaa aggressiivisesti Vantaan Laakson päiväkodin sulkemista. Se tarkoittaa sitä, että osa läntisen Vantaan Laakson lapsista suuntautuu tänne Kivimäen päiväkoteihin. Ja silloin kivimäkeläisille ei riitä tarpeeksi paikkoja. Tälle suunnitelmalle täytyy laittaa loppu ja meidän täytyy kunnioittaa kaupungin osien päiväkoteja. Mun mielestä myös pientaloalueet ansaitsee omat päiväkotinsa ja lähipäiväkoti on jokaisen subjektiivinen oikeus Vantaalla. Kuten sä huomaat, nämä Kivimäen teemat liittyy vahvasti rakentamiseen. Rakennusvalvontapäällikkönä tällaisten teemojen käsittely on mulle leipätyötä ja mä lupaan pitää hyvää huolta sun lähiympäristöstä. Tutustu mun nettisivuilta timolahti.fi tarkemmin näihin vaaliteemoihin sekä katso sieltä ne ajankohdat, kun mä oon tässä Kivimäessä tai lähiseudulla tavattavissa. Vaaleissa tavataan. Moi!